minä en jaksa lukea tätä, mutta mikä, miten sinun, minua kiinnostaa tämä, miten sinun sananvapauttasi on ihan konkreettisesti yritetty Suomessa tukahduttaa? Eilen sanoit Embuske Linnanlahteen lähetyksessä, että valtakunnan muslimeista ei voi puhua Suomessa, valtakunnan syyttäjä tukkii turvan. Niinhän se tekee. Kerro nyt, miten hän tukkii ihan konkreettisesti. Että näitä, hyvin vaikea puhua tosiasioita esimerkiksi islamilaisen maailman ääriilmiöistä kään, kun siitä sitten helposti tämä yliherkkä valtakunnansyyttäjävirasto tarttuu niihin. Ja sitten, jos valtakunnansyyttäjävirasto tarttuu, niin se vie sen loppuun asti ja sieltä tulee sakkoja. Ja näin se käy. Toisena valtakunnansyyttäjävirasto tekee politiikkaa, nämä oikeudenkäynnit ovat poliittisia. Mielestäni ovat selkeästi. Mielenmaailmaa altaan korruptoneet. Mistähän se johtuu tämmöisestä, että minäkin olen toimittajaurallani yli 20 vuoden aikana tehnyt aika paljon journalismia muun muassa tämmöisistä ääriilmiöistä ja myös islamilaisen maailman ongelmista ja islamilaisen ja sanotaan vaikka kristityn uskon käsityksen tulkinnan vaikeuksista. Ja mä en ole koskaan törmännyt sellaiseen asiaan, mitä mä en saisi sanotuksi, minkä joku laki estäisi. Mä olen aina löytänyt tavat saada se asiani sanotuksi. Haluaisin kysyä sinulta esimerkin, mikä on sellainen konkreettinen asia, jota sinä et ole onnistunut sanomaan siksi, että joku olisi sinua estänyt? No enpä nyt sano tässä ääneen yhtään mitään. Ei oikein tule mieleen mitään esimerkkiä. Eikä kun siitä voi tulla syytä niin kuin jollekin muullekin teille. Mä oon kyllä vähän samaa mieltä, että kyllä niistä asioista joita islamilaisessa kulttuurissa, niin kuin kaikissa kulttuurissa ongelmista, niin kyllä niistä voi puhua. Että kysymyshän on niin kuin sävystä, että tuo äsken siteerattu sävy on niin kuin sellainen, musta tuntuu, että siinä vähän myös niin kuin haetaan sitä konfliktia. En mä oikein näe sitä, että siinä haluttaisiin nyt jakaa tärkeää tietoa, jota ei muuta ole saatavilla, vaan halutaan ärsyttää ja katsoa, missä se raja kulkee. Ja nyt kun sanot, että olet uhri ja messias ja marttyyri, niin ehkä olet juuri sitä hakenut. Kysymys on maahanmuuttopolitiikan kritiikistä. Joka tapauksessa sitä tuntuu, että se pitäisi saada tukahdutettua. On olemassa tämä monikulttuuri-ihanuus, jota nyt kaikki, se on vain pelkkää ihanuutta ja sitä ei saisi kritisoida ollenkaan. Tästä on mun